ihan sairaita uutisia mun... Sorrumi täs morjes! Oh, nyt oli pikkuinen tulkumurke. Ja nyt... Mitä se nyt on? 40 000? Ei kun... Joo, sorry. Nyt mulla on semmonen... Mitä? Sorrumi tässä morjens! Nyt mulla on semmosia uutisia, että Boomkah-albumi on myynyt jo yli 80 000 kappaletta, eli nelinkertaista platinaa! Ja tästä mä haluan sanoa, että suurkiitokset teille fanit ja kaikki muutkin levyostajat. Meidän kulunut vuosi on ollut ihan mahtavaa, toivottavasti nähdään myös tulevaisuudessakin. Hyvää joulua kaikille!